Äijö! What is your name? What is your... Ei! Meni katki oikein. Mun kamera Ai jaa. on märkä. Mä oon niinku näin. Ja sitten meni katki. Hei! Sorry. Typerykset. Emmo. Mäkin on tässä ja mullakin on tunteet. Well, your mom is so fake. So Don't when forget. she sits on an iPhone, it'll become an iPad. Hei, When vai she se sits tuossa on pitää an tehdä? iPad, it'll become a computer. So when she sits on a computer, Finally. on an iMac. When she sits on an iMac, it'll become a television. So when she sits on television, Yeah! Me päästiin pois! Hei Immo. siitä mennään takas. Joo, takas. Ei, 2 meni. When your mom is so fake. Ei kun tehdään näin, kato, tehdään näin. Pois tää, nostaapas pois tää ja tehdään näin. What? Wow, nyt se meni tuolta pois tonne. Oho. Mä käysin kato päätä. This Wow. oli mylly teille. Nyt. Mä tiedän saman missä. Oli mylly. Etkä tehnyt. Hei, katsokaa. Löytiin Oi! pikkuista vesimetsästä pois. Dun, The dun, new dun, Finland dun, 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 dun. Hey, you are now a pirate. Congratulations. Suomi lippu. Nigga, we didn't make it. There's a bear right Mitä there. teitte siellä? No me etittiin ja syötiin.